Tänä tiistaina puhditaan väittämää, että kassavirta ei ole tärkeä asuntosijoittajalle. Vai onko? Ostan asuntoja tiistaina audio tarjoaa vastauksia asuntosijoittajia ja vuokranantajia askarruttaviin kysymyksiin. Isän tänä Hali hulu. Päätin taas tarttua tähän mulle mieluiseen aiheeseen kahdesta syystä. Ensinnäkin Suomen vuokranantajien yhde yhdys... Yhteiskuntasuhdepäällikkö Hanna Isbum kirjoitti blogissa otsikolla Nyt ei ole oikea aika kiristää suomalaisen vuokranantajan verotusta. Ja melkein samassa yhteydessä oli Suomen vuokranantajienkin jakamana uutinen, että tilastokeskuksen mukaan vaparahoitteisten vuokra vuokrat laskivat loppuvuonna koko maan tasolla. Matkailun, niin turismin kuin liike-elämän ja kotimaisten ja kansainvälisten opiskelijoiden liikkumisen väheneminen niin nämä on kaikki lyönyt yhtä aikaa tai löi yhtä aikaa erityisesti Helsingin asuntomarkkinoihin. Ja me ollaan kaikki varmaan luettu ja kuultu, että Helsingissä on ollut monelle vuokranantajalle vaikeaa löytää vuokralaisia ja on tiputettu vuokrapyyntöjä. Ja on tullut tyhjiä kuukausia. Tämä kassavirran tärkeys isossa kuvassa ihan sama, mistä se kassavirta tulee, kunhan sitä riittävästi tulee, niin perustuu siihen oppiin, että pitkäjänteisen, pitkäjänteisen asuntosijoittajan pitää rakentaa se toimintaansa siten, että ihan mitä tahansa sattuu, pää pysyy pinnalla, kunnes pääsee sinne vastarannalle tai jala tulottuu kovaan pohjaan, kun vedenpinta laskee ettei ole pakko myydä hintapohjilla, jos ja kun moni muu myy samanaikaisesti pakosta. Ja nyt tähän ihan mitä tahansa sattuu kategoriaan, niin siihen kuuluu korona. Ei sellaista etukäteen tienny, että se tulee, eikä kukaan kevään 2020 ennustaja tiennyt, että toinen aalto tulee syksyllä 2020 ja että nyt tänä talvena käydään jo en tiedä monettako aaltoa. 2020 kaikki halukkaat sai nopeasti lyhennysvapaata tulohankkimislainoihinsa. Nyt on ravintolat, kulttuuritapahtumat ja kuntosalit ja ties mitä kiinni, eikä hirveästi pyöri uutisissa, että nyt olisi tukea kilahtanut ravintolayrittäjien ja kuntosaliyrittäjien työnantajan tileille tai että näiden tarjoilijoiden asuntolainoille olisi lyhennysvapaita taas tyrkyllä uudestaan. Eli jos on tähän asti saanut hyvin lainaa lyhennysvapaata, ajatellut, että kassavirtaongelmat ratkee aina joko lyhennysvapaalla tai taas jälleen rahoittamalla, niin se homma ei toimi silloin, kun likviditeetti katoaa. Ja sitä ei sitten kerrota etukäteen maikkarin uutisilla tai missään somen palstoilla. Ja jos et nyt usko tätä, niin jos vähänkin mietit uutisia, niin tämä kuluttajahintojen nousu oli ihan jokaisen uutisoijan ja ennustajaekonomistin ekonomistin papereissa niin sanotusti tilapäinen, mukaan lukien Fedin keskuspankkirin, jolla on töissä 800 tohtoritotkinnon suorittanut huippuasiantuntija tietojärjestelmineen, eli kaikilta tuli tämä sama viesti, että tilapäistä hän on tällainen kuluttajahintojen nousu. Oli kuitenkin täysin mahdollista etukäteen seurata, eri näkemyksiä omaavia eri tahoja, jotka ei tästä valtavirtajärjestelmästä saa kuukausipalkkojaan, niin pystyy hyvin helposti etukäteen tietämään, että aivan varmasti ei ole tilapäinen tämä kuluttajahintojen nousu. Aivan varmasti pystyy näkemään, että ei rajoitu USAhan, ja aivan varmasti pystyy etukäteen näkemään, että tämä tilaus, rikkoontuminen, ei korjaantunut sillä, että Biden kutsuu palaverin kokoon ja käy paikan päällä katsomassa ja hoitaa asian kuntoon. Samalla tavalla on ollut etukäteen mahdollista saada näkemyksiä siitä, että kun keskuspankki riittävän monta kertaa uho, että he tulevat korkoja nostamaan ja kiristämään ja tiukentamaan QE-ohjelmaansa ja lopulta QT-ohjelmaa alkaa suorittamaan, niin hyvin Aikaisessa vaiheessa on jo pystynyt saamaan jälleen sen tiedon, että kaikki nämä on virheellisiä sen takia, että kymmenen vuoden koroista näkee jo, että taloudet on kääntymässä taantumaan. Nyt tuli tuoreet ostopäällikköluvut, niistä tulee ihan sama mielikuva. Ei ole ostopäälliköilläkään sellaista edes lyhyen ajan näkymää, että kohta lähtisi tilaukset rullaamaan huikealla vauhdilla, taikka palvelut myymään vanhaan malliin ennen koronaa. Eli jos luulee, että näistä erilaisista somejutuista tai valtavirtauutisista saa näitä vahvoja oikeita oppeja ja näkemyksiä, niin todennäköisesti voi olla, että saa ihan oikeita tietoa, mutta on monta kertaa myöhässä. Mä puran tässä nyt ihan ilman mitään sarvia ja hampaita näitä kassavirran elementtejä pala palalta asuntosijoittajan vuokraustoimintaan erikoistuneen asuntosijoittajan kannalta. Ja jokainen voi sitten itse miettiä, miltä näyttää omassa mikromarkkinassa, omassa taloyhtiössä tai omissa asuntosijoituskohteissa jokaisen palan kehittyminen tällä hetkellä. Ennen kuin lähdetään käymään näitä palasia, tämän tiistai-audion sponsori on asuntopehtoori, joka tarjoaa asiakkaille vuokravälitystä, vuokra-asuntojen hallinnointia ja asuntomyyntiä sekä isännöintiä ympäri Suomen. Huolenpitopalvelulla ulkoistat vuokrasuhteen hoidon asuntopehtorille, joka takaa vuokrat koko vuokrasuhteen ajan ja hoitaa asuntoon liittyvät käytännön asiat. Vuokravälityksen asuntopehtori hoitaa edullisesti 12 kuukauden vuokratakuulla. Asuntopehtori isännöinti tarjoaa nykyaikaista ja tehokasta isännöintiä, jolla pystytään nostamaan taloyhtiöiden arvoa. Lisätietoa asuntopehtori.fi. Tämä kassavirta lähtee meillä vuokranantajilla bruttovuokrasta. Eli bruttovuokra on nyt se vuokra, mikä me ollaan totuttu omissa analyyseissa näkemään, että jos kaikki menee nappiin, niin tällaista vuokraa sieltä markkinoilta voi pyytää ja asunto menee vuokralle ja siellä ei ole tyhjiä kuukausia ja vuokralaisilta ei jää vuokrat maksamatta niin kuin jo tuossa alussa totesin, niin aika monelle on tullut tietoa siitä jo ennen tätä tilastokeskuksen uutista, että vuokrat on laskussa, niin tietoa on tullut, että erityisesti tällaisen Suomen markkinassa kaikista huonovuokratuottoisimman prosentiltaan alhaisimman asuntomarkkinan eli Helsingin vuokrat on ollut jo pidempään laskupaineessa. Eli bruttovuokra on monilla paikoilla, monella vuokranantajalla ollut laskusuunnassa. Tämä pienentää kassavirtaa. Jos siellä Helsingissä, missä aikaisemmin piti saada aina kaikki asunnot helposti ja heti vuokralle, niin jos siellä nyt on ollut tyhjä kuukausi tai kaksi, siellä on maksamattomia vuokria, kaikki vuokralaiset ei ole pystynyt enää maksamaan vuokria, joko heti tai lopulta ei ollenkaan, niin nämä myöskin vähentää sitä kassavirtaa. Jos ei tuhkaa enää 12 kuukaudelta niitä markkinatason täysiä bruttovuokria, nämä vähentää kassavirtaa. Hoitovastike se on meidän asunto-osakeyhtiöissä sijoitusasuntoja omistavien asuntosijoittajien yksi iso kuluerä, jota taloyhtiö kerää kattaakseen sen taloyhtiön asumiskelpoisena pitämisen. Aiheuttuneista, aiheuttavista kuluista. Sinne kuuluu hallintoa, jossa on isännöintiä ja huoltoyhtiö. Siellä ne on palkkakuluja ja joissa on sotuja eläkemaksuja. Jos olet seurannut uutisia, niin voisi näyttää siltä, että erilaisia hintojen korotuksia on tehty tai tulossa sen takia, että nämä erilaisten toimijoiden palkat pysyisivät näiden karanneiden kuluttajahintojen perässä, eli puhutaan, että ostovoimaa pitäisi säilyttää. Siellä hoitovastikkeen sisällä on lämmitystä, vettä ja jätevettä. Jokainen on kuulu varmaan sen, että lämmityks, sähköenergia, energia, kaukolämpö, öljylämmitys, joissain Paperiliiton UPM-kiistojen takia suljetuissa kaupunkien kaukolämpövoimalaitoksissa käynnistetyt öljylämmitteiset, Dieseligeneraattorit, varalämmitysjärjestelmät, kaikkien näiden energiaan liittyvien kustannusten nousu on pyörinyt viime viikkoina uutisissa. Vettä ja jätevettä toimittaa pyörittää kunnalliset laitokset. Siellä ne hinnat nousee melkeinpä sitä enemmän, mitä enemmän nämä politiikot lupailee kohtuuhintaisia asuntoja. Jätehuolto, vahinkovakuutus, tonttivuokra, Kiinteistövero. Ei ole mitään mahdollisuutta asunto-osakeyhtiön isännöit siellä tai hallituksella käydä neuvottelemassa hinnanalennuksia näihin maksuihin. Kaikki jätehuolto, tonttivuokra, kiinteistöveroasiat ylöspäin menee. Vahinkovakuutus määritellään ei suinkaan siellä taloyhtiötasolla, vaan vakuutusyhtiötasolla ja siellä kyllä vahinkojen määrän kasvaessa, niin vakuutusmaksut varmasti nousee. Mikäli tulee vähän vahinkoisia kausia, niin silloin voi käydä niin, että vahinkovakuutusmaksut jopa laskee. Tai ei ainakaan nouse. Sitten taloyhtiössä tehdään korjauksia, niihin liittyy kuluina palkkoja ja materiaalikustannuksia. Palkoista jo puhuin, ja materiaalit on just niitä, joista ainakin osa seilaa niillä konteilla, eri puolilla ja sitä kautta useampi vähän aktiivisemmin näissä hommissa toiminut, niin on saattanut saada jo materiaalitoimittajilta tietoja useimmista hinnankorotuksista viimeisen 12 kuukauden aikana. Aika näyttää kuluttajahintojen osalta, tuottajahintojen osalta, materiaalien osalta, että koska näiden hinnankorotusten tahti hiipuu, Eli näissä, näissä hinnoissa on sellainen ominaisuus, että nämä on oikeasti tilapäisiä, se on vaan määrittelykysymys, että mikä katsotaan tilapäisyydeksi, mutta korkeat hinnat on ennemmin tai myöhemmin toimiva keino korkeita hintoja vastaan. Eli ennemmin tai myöhemmin kulutuskysyntä vähenee, ja jos nämä tilaustoimitusketjut on ollut osasyynä näiden hintojen nousuun, niin kysynnän vähentyessä niin näiden tilaustoimitusketjujen korjaantuminen se helpottuu, kun sinne tuuttiin ei tule jatkuvasti uusia tilauksia. Taloyhtiöissä tehdään taloyhtiöremontteja, joihin otetaan yhtiölainaa, taloyhtiölainaa ja asuntosijoittajan omasta asunnosta, niin siellä on tulohankkimislainan velahoitomeno eli lyhennys ja velahoitokulu eli korkoja, tämä kuukausittainen pikkupalkkiu. Tällä hetkellä ei ole ennustettu, että Euroopan keskuspankin toimesta lähdettäisiin tekemään näitä ohjauskoron nostotoimenpiteitä, koska Italia menee nurin, jos niitä korkoja lähdetään nostamaan. Jos nyt sitten mietitään tätä viimeistä asiaa, viimeistä kuluerää kassavirtaa, niin se on tämä yksityisen vuokranantajan veron kiristys. Me kaikki toivotaan ja tiedetään, että siellä on hyvin fiksuja ihmisiä ja tämän hallitusohjelmassa olleen selvityksen tekijät näytti kuuluvan siihen fiksujen kategoriaan, mutta koskaan ei tiedä, kuka on niissä rooleissa, niissä pöydissä, joissa sitten tehdään jos jonkinmoista tekstiä ja tehdään jos jonkinmoisilla logiikoilla niitä päätöksiä. Tänään Twitterissä osuu sattumalta yksi keskusteluketju, jossa EK-johtava asiantuntija Esa Rantahalvari oli poiminut Suomen hallitusohjelmasta sivulta 12.13 lauseita ja tiivistänyt niitä yhteen twiittiin. Ja ne kuulu tällä tavalla. Julkisen talouden kestävyyden turvaaminen, eli semmoinen tavoite, niin tavoitteeseen pääsemiseksi toteutetaan työllisyyttä vahvistavia uudistuksia. Samassa hallitusohjelmassa muutama kappale eteenpäin. Kestävin keino vahvistaa julkista taloutta on työllisyyden kasvu tavalla, joka vahvistaa julkista taloutta. Eli tällaista tekstiä tulee meidän päättäjä eliitin toimesta hallitusohjelmaan. Eli nyt päästään viimeiseen kohtaan, josta Suomen vuokranantajien yhteiskuntasuhdepäällikkö Hanna Ispum sanoo otsikossa, että nyt ei ole oikea aika kiristää suomalaisen vuokranantajan verotusta, ja lopettaa kirjoituksensa siihen, että suunnitelmat taloyhtiölainen ja verovähennysoikeuden poistamiseksi olisi syytä haudata lopullisesti. Eli jos ei ole vielä selvää, niin siitä kassavirrasta maksataan myös verot, ja mikäli niitä veroja korotetaan, niin sitten kassavirta pienenee. Ja nyt meillä on kaikilla asuntosijoittajilla vuokranantajalla on se ongelma, että mä luettelin tässä ison määrän kuluja kulupuolta, joka näyttäisi siltä, että niissä enemmänkin ainakin lyhyellä aikajänteellä on riski, että kulut kasvaa. Tilastokeskuksen tutkimusten ja erityisesti Helsingin osalta näyttäisi olevan myös faktaa, että bruttovuokrat laskee, tyhjiä kuukausia tulee, osa vuokralaisista ei pysty maksamaan ihan niin hyvin kaikkia vuokria kuin tähän asti. Eli tulopuoli laskee, kulupuoli kasvaa. Sen takia kassavirrat on jokaiselle asuntosijoittajalle tärkeitä, riippumatta siitä, missä päin Suomea tai millä mikromarkkinoilla sijaitaan. Jos niitä kassavirtoja tulee merkittävästi jostain muusta toiminnasta, ansiotyöstä tai yritystoiminnasta, ihan hyvä juttu. Jostain pitää tulla ne rahat, joilla katetaan tilanne, että mahdollisesti vuokrat laskee pitkäksi aikaan ja kustannukset nousee, ainakin keskipitkäksi aikaan. Eli tämä Hanna Iispu näyttää blogissaan olevan huolissaan siitä, että yhä, yhä on olemassa akuutti vaara, että näitä hallitusohjelmien sanamuotoja käsistään päästävät. Se porukka on aktiivisesti keksimässä ideoita, joilla nämä taloyhtiöremontin kustannukset, ei olisi enää kustannuksia, joita voisi vuokratuloista vähennellä, eikä sitten myöskään nämä uudiskohteiden taloyhtiölainan kuukausittaisen maksusuorituksen lyhennysosuus olisi sellainen. Tähän kun vielä lykätään uudiskohteiden taloyhtiölainoihin lyhennysvapaa pakon poistaminen, eli mun sarkasmikielellä tarkoittaa sen, että siinä alussa ei ole näitä 4 viiden vuoden mittaisia lyhennysvapaita, vaan lyhennysvapaan osuus kun mitataan kuukausissa, ja silloin pitää varautua siihen, että siltäkin osin kassavirta pienenee, koska pitää alkaa näitä taloyhtiölainoja lyhentämään. Sieltä kun vielä tuodaan tähän taloyhtiölainaan tai ja tai asuntosijoittajan tulohankkimislainoihin maksuaikamaksimi, niin jos vielä se jakaja pienenee, niin sieltä tulee jälleen lisäpainetta kassavirtaa huonontamaan. Tarkoitus ei ollut kertoa, että kaikkien pitää lopettaa asuntosijoittaminen, vaan tarkoitus oli tämän tällä hetkellä käsissä olevan tiedon avulla herätellä kaikkia asuntosijoittajia, jotka on lukenut ja ajatellut, että tämä markkina-arvon nousu, se ikään kuin on kannattavuuden elementtinä sellainen, että se vähentää tätä kassavirran tarvetta. Ja näähän ei ole sellaisia vaihtoehtoisia kannattavuuden elementtipareja, vaan pitäisi ymmärtää, että nämä molemmat asuntosijoittamisen kannattavuuden elementtejä kaikissa tapauksissa. Eli pitäisi miettiä, että onhan varmasti kaikissa tilanteissa, jos nämä kaikki kustannukset ja veronkiristykset ja taloyhtiölainojen sääntelyt, jos nämä kaikki samanaikaisesti toteutuu huonoimman kaavan mukaan niin silloin pitäisi vaan miettiä, että tulehan mulle niitä kassavirtoja jois, jostain kautta. Joko mun asuntosijoitussalkusta, jossa on kassavirta positiivisia asuntoja, tai sitten jotain muuta kautta. Mutta että mun käsissä on puskureita ja mun käsiin tulee kassavirtoja sillä tavalla, että mä selviän näistä kaikista tilanteista, jos ne sattuu yhtä aikaa kohdalle. Viikon päästä jatketaan. Kiitoksia seurasta. Moro.